Hei! Heti! Oi! Jännä sit houku. Hieno tauko! Kyllä! Oi ei! Se tunne. Oi ei! Siinä hyväimättä. Kiitoksia. Hei tämän. Ai otas vihreetä. Ai hyvä on tehdä. Tämä. Sitten mennään. Noin kotiin. Hei hei, hei hei. Tyttynen. Hei hei. Laura! Nyt pitää tapella. Tyttynen. Hienoa ei kuinka. Hienoa nyt tiedän. Hienoa. No niin, sitten mennään. Din. Oi ei! Ei, oi ei. Hei, ei se olekaan. Hei, tässä saadaan uusi lamppu. No niin, noin sain sen. Ja saatiin se lamppu. Huppaas. Niin, kyllä se taitaa olla. Vähän tässä vuosi. Juu! Matkalla toisessa se oli. Hedelmä puitakin. Oho! Omenaa! No niin, mennään kotiin tänne ulkomaille. Katsotaan TV. Juu! Aa! Vettä! Oi, sinun pitää piettää kyllä hienoa. Hienoa. No niin, katsotaan tietokonetta. Hienoa. Sinun tietokone menee hyvin. Hienoa. Nyt ei kaa. Te vikoitte tämän. Hienoa. Hienoa. Olen kotiin, mennäs kotiin.